No niin, oikein hyvää iltaa. Kahtokaa, mikä siinä on. On pikkusen lihaksikkaampi ukko. Kahtokaa. Ai. Ja sitä roidea varmasti ostamassa. Joo, mutta... Tervetuloa taas Teemon kauppaa. Tänne avataan se työpaja tuolta työvälilehdestä PClle. Ja onko paska välilehti. Hei, sit saatiin taas niinku... Saattiin kuuluisuutta, kun saattiin yläpeukku. Level 4. Tuohan on muuten ihan hyvää. Näköjään pihalla ottaa tankkausukkokin sille. Joo, näköjään bisnes kukoistaa täällä kyllä. Kannatti perustaa tämä. Ai, miten paljon ostaa tavaraa. Oli paljon hälyttä, ei tullut miinusta, mutta joo, kiitoksia. Perfecto, pizza perfecto, noin. Sitten tankki. Onko tässä bensaa on huoltoasemalla meillä? Kyllä, hyvä. Nyt katsotaanpa sitten tuo lattia, tämä maa tästä, mikä on harjattaan puhtaaksi. Otetaan maalia. Tai jotain eritteitä, en tiedä mitään. Noin, ne on kunnossa. Ja nyt voitais laittaa kohta tämä huoltoasema kiinni, koska me avattaisiin meidän kuitenkin menneensä hetki ihmetellessä, niin se on varmaan ehkä järkevin teko minun mielestä. En tietty sitten teidän mielipidettä, mutta itse ainakin uskon, että se on paras tapa. Nyt mä otan tältä niinko... Eikö mä koetan saa laitettua ollenkaan koristetta tänne enää. 500 maksaa vaunu. Halloween 2500. Joulukoristettu ei mielellään, kun ei joulu oo kyllä. En vaan tuohon nyt kalliita, no okei. Okay. Mutta mistä servise? Ei se täällä ole. Missä se nyt on se? Managmentti on tämä. Kaikki nyt kiinni. Laitetaan tähän yöseisokki päälle ja... Täältä upgrade ja työpaja. Renkaan vaihto. Pelin vaihto. Armujen poisto. Mikä sitten tämä tulikaan sitten tähän tarkalleen? Toki varmaan voi maalata tämän. Mennäänpä nyt kahtomaan. Ah, se tuli tähän, okei. Okay. Katsotaan voiko tämä maalata. Voi. Laitetaan vähän maalia myös pinttaan. Elviskin tuli maaliin tuohon joukkoon, perkele. Ihan nyt tämmönen pikku nopea maalaus. Itse tykkää, että kaikki on just viimeisen päälle. Tuolla on sitten katon maalauskin, roof paintingkin. Tikkalä pääsee ylös. Olisin laittanut tähän tämän tummemman maalin taas. Ai se maalaa yhden suikaleen kerrallaan. Ai maalaa se maalaa sitä koko katoa niinku tuossa meidän kaupassa. Ja hiton pukki täällä koja huuttaa. Niinku mikä itä tulla pukilla on tuolla, mä en sitä ymmärrä. Tää ymmärrä se joku joulueventti, mutta tässä on saakeli kohta maaliskuu. Alkaa pääsiäinen puskemaan päälle ja kaikki hiihtolomat sun muut. Niin se onkin jo vähän tuossa joulusta mennyt jo ohi. Noin. Tämä kyllä tämä maalaus aika... Ei se kyllä pärissä totakaan maalannut, kun se on vaan tuo maalannut. Meiltä puuttuu tosta maalit kokonaan. Oi persen reikä, oho. Sehän ruikkas. Mä oon tämän kattonut ainakin, antaa sitten tämän seinien olle. Mä ottaa jossain kohdista kuin aikaa. Mutta tästä tulee tämmönen iso harppaisuus, kun meidän pitää olla väki itse hoittaa. Niin meidän pitää just niinku auto korjata, huoltaa se. Miettikö, mun täytyy renkaita vaihtaa, sitä ottaa tankilla ottaa joku. Joku on paskalla. Ja vessassa. Joku on kassalla. Ne on vaan alkanut niinku ressi nostaa vähän. Noin.
No noin, nyt on katto maalattu. Siis mennäänpä tämän sisussa nyt kahtomaan. No mitä oikeastaan mitään niinku oo kahtomistaa. Painan left mouse button, niin me pitää nyt saa oottaa, että tulis tänne auto. Mut se on hyvä, että täällä on kone. Mä voin täältä, jos mulla on kiire, mä voin täältä laittaa tämän kaupan kiinni. Se on niinku hyvä, positiivinen asia. Nyt pitää kahtoa tuo niinku... Niinku nyt avataan tää uudestaan, niin me pitää mennä tuonne katolle. Tuonne katolle. Niinku tämä se maalas kerrallaan, mutta eikö... Eikö tämä maalattu? Vai onko se vaan kulunut niin paljon? Ei, tää on ainakaan nyt kyllä on musta valtaa tuo. Hei. Mielenkiintoista. Tuo pitää se oranssi laittaa. Tämä on kiva huoltotauko tässä. Nää tehtävätkin vielä laitetaan seisokkiin, kun pitää huoltaa äkkiä osaat. Sama homma nyt kauppias niinku huoltaa kaupan tällä maalaa äkkiä yötä myöten maalla, että saisi kaupan kuntoon huoltoasema. Joo. Tämäkin on samaa, mikä tämä maalaa tästä. Ei katso olla valmiita avaamaan tämä huoltoasema. Tässä on jotain sähköhommia, joo. Ovet voi, mä otan vähän ovet äkkiä mustaks tästä eestä. Asiakas tulee näkee, että hienosti on maalattu, sillä poistuu se, ei tajua kahtoa pelistä, että takaa se ei ole maalattu. Noin pirkka versio nyt tästä. Ei pitäisi joku apuri saada kyllä. Aha, se maalaisi nyt maalaa uudestaan. Kun semmonen kesätyöntekijä pitäis saada, tai joku semmonen... Joku niinku 9 euron miestä Suomessakin, että 9 euron miehiä. Tässä me saa nyt potkimaan niinku tänne renkaita ja kiviä. Mutta nyt sitten avataan. Tässä voi niinku sitten nasahtaa kyllä. Ei tämä liian auki koen tämä. Nyt pitäisi ottaa vaan sitten tulee se asiakas tänne. Mä veikkaan, että kukaan tänne tulee asiakas, kun meillä oli huoltoasema kiinni. Tässä tietenkin aika on maalata myös. Joo, on se sama pärin. No tolpatkin vois maata myös tällä oranssilla sitten. Tää sama linja pysyis tässä näytön keski. Joku alkaa tulla porukkaa. Ei ketään, just. Ne suuttuu, kun mä olin tuon kiinni ja meni vieressä asemalle kaikki. Päättivät niinku hylätä tämän asema sitten. Mutta nyt tässä kohtaa, mikä nyt jakson numero onkaan kuin 9 tai semmonen, niin peli vielä on niinku mielenkiintoinen kyllä. Että ei oo semmoista kyllästymistä, vaikka nyt joka jaksossa tankattaa, joka jaksossa piipattaa toistoon, mutta ei oo kyllästynyt vielä. California Highway Patrolli, kahtokaa siinä. California. Tuleeko tämä huoltoa? Se kiertää suoraan tuolta. Vähän vaikuttaa sille, että tulossa on. Oi voi. No sinnehän se nyt mennee. Miten tämä sitten hoidetaan nopeasti? Mä en tiedä niinku... Tietenkin tästä pitää varmaan niinku tunkata ylös tämä nosturi, mutta... Olisiko nyt niinku tulla paikalle? Hyvä. Eikö tässä ole tämä aika? Mikä tässä on niinku rikki tässä autossa? Kai se niinku highlighttaa se osa, mikä on rikki. Enempää voi nostaa. Rengas on ainakin. Jaaha, tämä on niinku näin pitkästi
oma homma tehty. En pitää niinku käydä täällä, mutta ottaa tämä huoltoasema kiinni, se on niin kauhea jono. Mä en tykkää, että se on näköjään yhtään tuolla. Ihan perisestä tuo. Tuolla joku pakko, joku tietenkin saa tuonne palkattua. Nyt menee niinku muuten niin yli tuo homma. Jos mä pitää ottaa renkaita vaihtamaan tuolle yksitellen, niin... Aha, sekin meni vituiksi. Mä äkkiä otan tämän tankkaukset välyyn kiinni. Mä palvelen kaikki näitä soisten lyövän kiinni vehkeet. Ei oo muuta vaihtoehtoa nyt oikeesti. Tietenkin että se tulee, että kun ollaan seisokisen tappiota tulee niin perkeleesti, mutta... Nyt voi pitää opetella tuo uusi työvaihe kunnolla. Ei oo hommasti niin juosten kustu. Vittu, mä älä lähde karkuun! Mä jätin tämän auki tämän paikan. Miksi sä lähet karkuun, perhana? Mä jätin tämän kuitenkin tämän työpajan auki. Kahtokaa vaikka. Täällä on repairbenchi auki. Pitääkö mä tämä pitää niinku auki täällä? Tämä luki itseä kaikki. Varmaankin tuosta huoltoasema. Toivon mukaan joku uusi tulee tähän nytte. Näyttää, että se tulisi uusi. Eikö se meni läpi? Voi paskaa. Eikä mä paina vaikka tuon huoltoaseman kokonaan kiinni, niin sitten tämäkin lähtee pois. No joo, mielenkiintoinen homma. Mä huoltoaseman päivityskin jossain kohden pitäisi niinku suorittaa. 7500 ei ole kovin kallis. Tämä kun päivitetään, niin varmaan saa isompi tankki tuonne. Sun muuta. Tietenkin yksi vaihtoehto, että tämä työpaja pitää kiinni tässä alussa. Mä haluaisin yhden asiakkaan niinku Pavelia testata, miten tuo toimii. Miksi siinä tulee joku tänne? Se on niinku hyvä, että nyt joku tulee testiasiakkaaksi tänne. Joo, semmoista. Tuli kauhea aivastus, mutta ainakin sain mikin muteille just. Sieltähän se saapuu. Hei, tuolta saapuu Charlie Brown. Nyt tässäkin tämä on nyt viivettämä hidastaa tosi paljon, kun tämä viive tässä. Se nousee, me ei voi painaa suoraan. Joo, kyllä tosiaan 10 sekunnin viive tuossa heti. Täällä on tällöin, että niin nähdään, rengas on rikki. Yksi kappale. Miten mä nyt niin nopeasti vaihdin, mä en sitä, että mä olen täällä vaihtokumiekka, eikö on tuolla jotain renkaita tänne. Eihän mulla niin, mulla ei ole varastossa yhtään rengastakaan. Joo joo, niin tuo työpaja on ihan perseestä. Tää tässä varmaan kyllä tuotto aika hyvää veikkaisi. Mä pitää nyt katsoa tuo. Mä voisin yrittää ottaa tuota renkaa irti, miten se saa ylipäätänsä. Vasara ei oo, saha ei oo, vatupassi ei. Hiomakone ei. Niinku ei oikeastaan mitään muuta ok, mahdollista kuin tämä. Nyt niinku tässä nyt ei niinku... Tuossa se heittää sen työkaluun. Pidä lefty shifti. Lefty shifti se muuttaa valoa. Tai no, tämä tulee tämä niinku korostus tähän just. Niin rengas tässä on rikki. Ja peili. Joo. No kysymys kuuluu, että miten mä saan tämän renkaan tässä irti. Mä enkä vaan voi ottaa niinku mulla on uusi kumi. Sitten tässä on tämän narmun niinku näitä poistajia tässä. Tarvii uusi peili, niin että se voi aloittaa, niin tarvii uuden peili. Niin mä veikkaan se, että se on tosi nopea se animaatio tässä. Ja se ei näytä pulttaa erikseen. Eli kun meillä on se rengas, niin se saman tien varmaan instana, kun mä otan sen, vaihtaa se. Se on niinku semmonen nopea homma varmasti. Miten mä voin niinku tilata locked? Häh?
Onko mä niinku ite taas näin kujalla? Tässä on niinku kuitenkin peilejä on meille. Okei, no. Tuossa oli animaatio, mutta ei se ole kovin niinku hidas ollut kuitenkaan. Onko vielä sen hyllyssä renkaita? Tässä on niinku tämä, mutta... Se antaa vaan niinku asettaa. Eikö anta se ottaa? No nyt se antoi ottaa. Mitäs helvettiä, hei. On täällä mä, okei, erikseen nämä pultitkin sitten. Mitä mun ruutukin virkkuu? Miks mä yhtäkkiä pultti pystyy jostain saatu? Mä tullaan nähdä, että mikä tämän työhinta sitten on. Mä vaan paskaa, että mä kannattaa pitää musta kiinni tämä homma. Eikö mukaan vieläkään niinku riitä? Kaikki on niinku musta nyt vaihdettu. Täällä ei minusta armujakkaan oo. Sitten se teki sitä roskaakin jää, mikä pitää siivota pois. Joo. Jos on tällä korostetta, niin onko se nyt tässä niinku... Tässä on jotain ikkunaa tai niinku tää ovekoja niinku... Ää, tässä on naarmuja, aha. Joo, tottakai. Mä nyt pidän Mousen ykköstä pois sen niinku vaan... Nui hitaasti poistaa nuo. 155. On nyt periaatteessa niinku hyvä hinta. Se mikä aika tuohon menee, se on aika niinku pitkä kyllä. Tietenkin kun tuon sitten oppii tuon homman. Ja se tulee sitten enemmän selkärangasta. Kuin nytte. Mutta niin, kuitenkin. Ehkä jätän tämän niinku alkuun kiinni. Tuossakin oli kolme, ukolla oli kolme vikaa nyt tuolle äijälle. Niin nyt mennään tänne managmenttiin. Laitetaan tuokin, avataan kaikki muut. Ja pitäisi kyllä tehdä auto-osiakin. Katsotaanpa nyt se antaa se... Okei, nyt se auki. Mä nyt tilaan niinku... Ihan nyt tilaan näitä, että se on niinku tehtävä, että se menisi eteenpäin. Ja sitten nuokin pitää varastoon purukkaa just joo. Kyllä se onkin hommaa, kun niinku tulee lisää, jos ei muuta. Mikä nyt tämä on matkalla? Ei kai se mene sinne saatanan korjaamalle, se on kiinni. Eikö se ole tuossa ainakin tuo? Okei. Okay. Aha. Niin, juu, kyllä. Juu, kyllä, näin just. Ja mulla on niinku hommat tässä kiinni, sä tulet tänne sisälle vai? Mä sanotaan just lähtee helvettiin vai? Okei, okay. Ajo vaan kyltin läpi. Noin, joo. Semmonen. Nyt päästään niinku tekemään niitä kunnon hommia. Tässä on pelattu jo parikymmentä minuuttia, mutta nyt jatketaan vielä. Nyt tullaan niinku tekemään tuo toimituskin tullut tänne. Mä nyt pidän tuon varaston niinku, tai tuon niinku työpajan kiinni. Mä välillä aukaisen sen, jos huvittaa. Eli voin mä sulkea vaikka huoltoaseman voi sulkea, sitten tehdään tuota toista hommaa. Mutta voisiko tämä huoltoasema tuottaa enemmän kuin tuo autorepaari? Joo. Noin. Se lähti sinne, että meikäläinen lähtee tuonne kassalle. Vaikka näitä ei varmaan kyllä ketään ollutkaan, mutta... Sitten tuo posti tällä piippaa, laitetaan tuosta tuo pois ja luettu.
Ihan roska täällä on. Joku tölkki joo. Enää sotkee oikeesti enempää. Ei nyt pahalla, mutta ei tarvi sotkee. Mä toin nyt pukas tuohon vai? Mikä tää hei? Mitä vittua? Mä ajattelin joku yrjö tälle äijä pullistelee vaan. Mitä ihmettä joo. Joo. Tapa sitä roskapussi pois. Aha. ei päässyt tirkistelemään enempää. Ehkä ihan hyvä vaan. Noin. Sitten mikä se... Niin se valittaa, että mä pitäisi täyttää nämä hyllyt vai? Okei, nyt mä niinku tein tuon, niin tehtävä taas päivitty. Hyvä. Ja sitten hetkinen. Mutta kaikki haasteet, niin se lukee car fueled, joo. Tässä 5 autoa niinku korjata. No se voidaan pitää jossain kohdassa auki, 5 autoa. 25 pitää palvella, tuo ei oo pahaa. Tuo on ihan just ihan kiva, että kun tämmönen pikku haaste saattiin. Noin. Katokaa, elomuski tulee siviilit päällä nyt. Ei oo toi... Tankkaus niinku auton kuski asuu päällä. Nyt on varmaan tätä muuten polttoainetta muutenkin tuli mieleen tuosta, joo. Otetaan nyt tuo vielä tuo tilaus tähän tälle päivälle. Great. Nyt saatu yksi palveltua. Toki jos haluaa niinku tuo... 5 autoa huoltaan, sen voi täysin sillä tavalla, että laittaa vaikka huoltoaseman kiinni. Tai niinku ton tankkauspisteen sillä väliin. Mä taas on tankattavaa täällä. Meikä muuten paskoa kohta housuun, pääs mahaa vääntämä oikeesti. En tiedä mikä tuli, mutta kauhea niinku... Kauhea varmuusparvi on tulossa kyllä kohta oikeesti. Joo, semmosta. Mutta juu, kiitoksia kaikille ja nyt on työpää korkattu. Ei mikään ihmeellinen minun mielestä. Liikaa niin tässä ainakin niinku... Kyllä siihen tottuu, mutta jos mä nyt rupesin nyt suoraan säätämään, niin mä just tottunut tähän kaupan huoltoaseman pitämiseen. Jos mä nyt otan tuon käyttämään ihan sekaisin tällä taas sitten monta jaksoa, niin... Ehkä nyt paras pitää auki tuo, tai kiinni siis. Mutta joo, kiitoksia ja elomuskia taas sillä on. Joo. So, hei. Että kun on hyvä. Paskas housusta vaikaa, leipä jonon kautta. Aatoksissa mikä vaan, kohta taas kapuita taas. Paskas housusta vaikaa, leipä jonon.